kai tänne kaakossa. Otetaan toi ihan vakio kolmoskanava. Kaikilla radiot. User joined your channel. Hyvä, hyvä, tulkaa tänne tänne. Monta ukkoa meitä? 2, 3, 4. User in your channel timed out. User joined your channel. Joo. Vihollinen on täysin ylivoimainen. Niitä on 2 kertaa enemmän. Niillä on tankkeja, niillä on morttareita, niillä on kaikkea. Kuulopys. Mä pääsyy näitä. Liian ottaa. Se ei haittaa. Nimittäin. Suoritamme sissisotaa. Emme ota vihollista vastaan tänne alueelle, missä puolustamme, vaan siirrymme tuonne etulinjaan. Meillä on safe, tarvittiin 10 minuuttia aikaa, eli aika reilusti hakea semmoisia hyviä asemia. Emme valitettavasti voi ylittää tuota vihreää linjaa, mikä tuossa kartassa näkyy safe startin aikana, mutta siirrymme pisteelle Helsinki tästä kohta, kun saan riiffattua tämän ryhmän. Etenemme siitä tuonne J1-pisteelle, joka on meistä tuonne vestiin. Tässä vaiheessa kysyttävää. Briefi kuuluu hyvin. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Elikkä meillä on 4 ryhmää käytettävissä. Ja ykkösryhmä siirtyy tuonne täysin norttiosastolle, eli tuonne J4-pisteelle, suurin piirtein Leningrad-pisteen tietämille huitsille sitten seistartin jälkeen. Sitten meillä on kakkosryhmä, eli me ryhmä siirrytään tuohon Jaakko 1-pisteelle, noin koivupisteessä tuonne metsään puolelle. Sitten meillä on kolmas ryhmä, joka siirtyy Lontoo-pisteestä Southiin, Southwestiin, Eemelle 1-pisteen tietämille. Sitten meillä on nelosryhmä, joka on hieman modifoitu semmoinen sissiryhmä, jonka tehtävänä on vain ja ainoastaan tuota se vihollisen tankki. Eli heillä on vapaa liikkuvuus tuolla, liikkuvat todennäköisesti meidänkin etulinjassa, joten sen tulen avauksen kanssa pikkusen varovaisuutta, koska se voi olla se meidän nelosen sissiryhmä, joka sisseilee siellä etulinjassa. Heitä on siis 3 miestä, eli siellä on ryhmäjohtaja ja 2 RPG-miestä, jotka pelkästään jahtavat sitä tankkia siellä etulinjassa. Tehtävä on hyvin yksinkertainen. Eli yritetään pysäyttää häiritä vihollista tuolla etulinjassa, ja jos ja kun meille tulee perääntyminen, niin otamme suoraan tänne Eastin näitä meidän puolustettavia kohteita koossa. Action menu meikäläisestä ja join group. Action menu. Eli action menee sieltä interaction ja group. Onko kysyttävä? Vasen Windows näyttää. Ei. Ei ole. Haluatko sä ei edetä jonnekin? Joo, katsotaan niitä ID:tä sitten tuossa kohta. Edetään tuonne Helsingin pisteelle. Aluksi tehdään taistelijaparit sille, että Kessimies Jesteri 1 pari ja Pavetus Eriku 1 pari. Tappasit meikäläistä. Saatte välitä varit ihan vapaasti. Kokeillaanpa uudestaan. Katsotaanko ajoneuvossa tavaraa vielä. Tappasit uudestaan. Se on siellä vedät. Joo, voi käydä luuttaille noita aloja. Meillä on itse asiassa teknikaali käytössä, eli voidaan hypätä teknikaaliin suoraan. User joined your channel. Siihen vaan vahtuu 4. Joku hetkeen 3 miestä. Koska KK. Koska KK näköjään, joo. No, mennään sluuttaille sitä vähän, katsotaan mitä sillä on. Ei tää anna mitään. Tuo slantti on. No, täällä on yksi RPG. No, antitankmaineja. Selvittelen vähän tästä tilannetta. RPG on mutta ammuksi. Joo, ottakas mä viritän ton kymppikanavan. Hei voi. Niin joo. Yksi pieni autossa, yksi iso, yksi pieni. Joo, sitä on PST-mieneen kanssa. Joo, niin. Ja sitten lähdetään pohjaseen. Kyllähän näitä pärjätään. Otetaanko kolmonen rekaan vai? Hupnuotorui! Ralli! Kuka se menossa? Ralli! No kolmonen ottaa reka. Ralli! Kymppinen eli.
Nelonen lähtee syytyy kohti pohjoista. Joo, kuitti. Kaikki ryhmät saa liikkua. Sun käsimies ottaa sulle koko kopeita. Vois, jos mahtuu. Ureetus, onko sulla radio oikein? No, joo, just sain sen, yes. Sain sen viritettyä. Tomilla 6 10 kakka. Joo, ei koko. Ja ryhmät kaikki kuulolla. Tosissaan ne merkit, jotka on siellä kartalla, niin ne on vaan summittaisia. Älkää nyt jumalauta just siihen kohtaan menkö ja olko, koska mä en nyt ihan varma, että laitaanko mä noin viimeiset merkit vahingossa globaalille, kun mä pysyn lisää aikaa. Kato, kes tota öljy tässä auto. Öljy? Niin, konepelti auki. Joko mennään? Eikö lähde? No niin, kaikki jotka haluaa autoa, niin kyytiin nyt. Ei toi ykkönen ottaa kaksi teknikalia, niin tota... Joo, kuitti. Kakkonen autosta pois nyt. Saatana. Ei saatu autoksi. Ykkönen, kyytti. Ottakaa kaksi teknikalia. Joo. Kakkonen lähetään Helsingin pisteelle. 10. Mars. Ykkösryhmä ottaa kaksi teknikalia. Kyllä. Tautti vesti. Ykkönen liikkuu. Älkää nyt minun seurat, kun minun ei ihan huit sinne vaan, mikä työ on oikeassa suhteessa. Sinne menossa. Study. Kymppi, kolmonen Lontoo. Kymppi. Kymppi, ykkönen laittaa tähän alue kakkosen ympäristöön JD, että tänne ei sitten parille tullut. Joo, kymppi sain. Kolmonen, kymppi. Tää mikään huntta, tää on mäki. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Tähän saa syödä lastiimme. Joo, tota... Laittakaa joku... Varmistakaa, että teillä on silmät sitten vestin suuntaan sieltä, että saadaan tietoa, että mistä vihollinen tulee. Kolmonen. Kymppi takkonen. Kakkonen, jatka. Kakkonen pistelee Helsinki. Mikäs se toinen oli, joka huuteli? Nelonen huuteli, eli ollaan saavutettu Leningradia ja ollaan valmiina yli raja. Ah, joo, huuit. Mihinkään me ne sulutteet laitettais? Ideat. Vetäkö tuohon Koivukylä eteen? Siihen olisiko siinä risteet jotain kovaa paikkaa? Joo, siihen risteyksi. Pitää olla nopea, ne tulee nimittäin noista rajaa ylisteistä. Siinä on mehtä välissä. Joo, justaan mehtällä peristeyksiä laittaa vähän pommia. Niin. Joko mennään? Joo, marssi.
kolmonen ottaa asemat E1:n metsän pohjoisreunalla ja otetaan tästä sitten irti Sauttiin, mikäli tehdään isku ja vihollinen tulee tuohon Lontoolle. Joo, kymppi sai. Oikein hyvä suunnitelma. Ei kyllä marssi joo, mutta ihan käys. Joukkuetiedoksi muistakaa sitten, että tuolla vihollisella on käytössä epäsuoraa tulta ja tarkoittaa sitä, että kun on otettu kontakti, niin liikutaan saman tien, ettei ne kutsuu sitä epäsuoraa tulta. Joo, ne, jotka ei kuullut pitkään radioa, muistakaa, että vihollisella on epäsuoraa tulta, eli ei jää hännysväämään sitä siinä taistelukontekstissa. Otetaan tulitus ja otetaan pakkia sitten. Kymppi. Nelonen lähtee etänä. Tarviko mennä tuonne kylään asti, jos kolmonen tekee pian panssari miinus nelonen? Ei tarvi. Sinne voi vihreä partio itse asiassa juosta sinne kylään asti. Pisteeksi. Kymppi sai. Kymppi-neli. Kymppi. Nelosalta tällä hetkellä äkyvyys Tukholmaan. Vihollisilta ei minkäänlaista visuaalitoistaiseksi. Joo, ryhmä. Otetaan sitten tähän Koivukylän metsän reunaan. Otetaan ihan reilusti syvälle mehtään ja sillä tavalla, että keltainen partio kattelee Southwesti ja vihreä partio sinne Northwesti. Ykkönen kymppi. Ne on sitten firing devicella, että noin, haluaisin vähän nähdä, ei tässä tarvii räjäyttää. Olisi sieltä ihan reippaasti pohjoisemmasta. Ykkönen kymppi. Olisi vihreä. Ykkönen. Oletteko missä päin? Tampere pistellä vielä tässä kestää. Kattokaa vihreä, näettekö sinne suuntaan pisteeseen mänty, kuinka pitkälle. Eli sitä tietä sinne. Nortti-Nortti-Vesti. Ykkönen tuo. Näkyykö ne rakennukset sieltä? Nääkö? Kymppi kakkonen. Kakkosen asemat Koivukylästä Iistiin, tässä rajassa näkyvyys, pisteelle kurki ja pisteelle mäen liikettä. Kymppi sai. Oletteko, oliko sulla tätä RPG-miestä? Joo, kakkosella on RPG-mies. Kakkosella on miinotteet tuossa Koivukylän risteyksessä. Joo, kymppi saa.
ryhmälle irtautumissuuntaan sitten suoraan tuonne east. Itse asiassa ei juosta tuonne Helsinki pisteelle, vaan kierretään tuota mehtää sillä tavalla, että Iisistä mestän raja ja siirrytään Nortti Iisti tuessa tien suuntaan tielle ja siitä sitten mennään ihan tuonne Nortti Iisti mehtään syvälle ja katsotaan sieltä. Siellä on yksi linna, ajetaan vaikka sinne tarvittaessa. Piilossa. Visuaali. Suuta Southwest metsä, mutta ei ole varmaan kovin halu. Yksittäinen taistelija. Kuka? Ilmoittu. Kessimies kela tänne parempi. Toinen taistelija juoksee suunnassa West East. Ei North South. Ei os. Joo. Vaikea sanoa täältä asti, mutta väritys tummanruskea, eli valoi. Kakkosella näkyy havainto. Kaksi miestä Koivukylästä Southwestiin metsän rajassa. Purkikupulan pohjoispuolella. Takas linjaan. Kakkosella näkyy havainto kaksi miestä jalkaväkeä. Suunta I1 pisteellä Southwest Purkikuppulasta Norttiin rajassa. Joo, kuitti tällä. Pysykää piilossa. Ei ole nelosen ukkoja siellä. Onko kiikareita tarkistaa? Joo, mä katsoin. Viholliset tiedustelivat. Nelonen itse asiassa lähestyy pohjoisesta Tukholmaa, mentiin pikkasen hutiasta, totta nyt mentiin ajoja ylitte liikaa. Puolitien yli suoraan Southwest, keltaisesta partiosta suunta. Vihollisen tukikohta havaa paljon ajoneuvoja siellä, ei liikettä. Kessimiestä. Vihollista siinä. Vihreä sai. Joo, kumpi sai. Nelonen, jos näette missä on tää Mortal. Ampujat, niin tuhatkaa nekin sitten samalla. Juu, se on ollut koko ajan toissijaisena kohtana meillä. Minkään takia ne kyttäilee tonne Southiin? Äkkiseltä vois kuvitella, että ne tulee rantaa pitkin Southista. Se on niin hyvin suojassa, että ne pääsee etenemään aika pitkälle. Kymppi kakkonen. Eikö meillä siellä E1:llä ollut joku partio, että ne näkisi? Eli... Meidän havainnot kahdesta miehestä kyttäilee tuonne Southti-osastolle, Southti-suuntaan. Eli voisiko olla niin, että siellä olisi isompi osasto tulossa tuolta Southin kautta? Eli kurkipisteestä Southti. Voi hyvinkin olla. Ovat todennäköisesti jonkinnäköisiä tiedustelijoita. Kakkonen kymppi, ootteko ihan vaikutus etäisyydellä näihin vihollistaistelijoihin? Joo, kakkonen kymppi. Ja etäisyyttä 3,5 metriä. Joo, kymppi saa. Abrahams havaittu sama suunta liikkuu Southiin päin. Abrahams havaittu samassa pisteessä missä jalkaväki. Tarkemmin sanottuna J2 markkerilta kurki suuntaan. Ampuu Southiin, ampuu Southiin. Vihollinen ampu Southeastin suuntaan. No niin, nyt se RPG-mies, pääsettekö lähistölle? 10-3 punaisen
täällä lännessä olevan tunnustelijapartio ottaa tulta ilmeisesti jostain Kurjen South East puolelta. Kurjen pohjoispuolelta havaittu yksi jalkaväki ryhmä ja Abrahams tankki. Elikin sijainti Kurjen pohjoispuolella metsänrajassa. Poivikylästä kaupesta. Ihan joo, ok. Kumpi sai tota... Eivät ammu meitä. Ottakaa tarvittaessa irti. Älkää aiheuttaa itselleni tappioita. Kymppi kolmonen. Meidän tunnustelijoita ammuttiin Abramsista juuri. Ottavat irti tänne. Eli vihollinen todennäköisesti tulossa meidän suuntaan. Kymppi ykkä. Istutaan me kauan täällä vielä vai lähtemme? Joo, Jesperä on rautatähtävät RPGssä. Se on semmoinen toivotan laukaus, jos mä näen jossain vaiheessa, vaan... Joo, kuitti. Tuli seis toisessa, se ei anna. Että näkyykö mitään Tukholman menty Jämsä-sektorille. Jos ei näy, niin tota, lähtekää tuleen tänne päin. Ykkö. Kymppi kakkonen edelleen ovat samassa pisteessä. Siellä on ryhmällinen väkeä plus A. Vihollinen ilmeisesti käyttää Abrahamsin tota, etenemiseen, jotenka pehkaan, että heillä on aika varovaista toi eteneminen. Vihreistä suoraan vestiin porukkaa ryhmää. Nelonen toinen ryhmä havaittu edellisestä havaittu. Eli tuosta koivuja mennyt välistä. Viire, onko sijainti, mikä sijainti tarkka sillä toisella ryhmällä? Koivukylästä pohjoiseen metsäraka. Kyllä, Koivuksesta pikkasen pohjois, northwestiin metsärajassa. Viire oli meitä, en ole ihan varma, onko nähnyt meitä. Oliko kiikari tiireli? En osaa sanoa sen verrankana, kun ei itsellä ole kiikarista, niin en nähnyt. Pigarin sen verran paikalla oli, että tiivosti tänne päin. Ollaan etsimässä nopeasti, kun tarkistetaan tää alue, että onko morttari täällä. Jos ei, niin sen jälkeen lähdetään hoitamaan sekin pois. Joo, kiitti sai. Tota, todennäköisesti vihollisen pääjoukko on jossain kiinne J2-alueella, jotenka tota, voi olla ehkä ihan fiksu, että koukkaatte etelän kautta. Joo, kuitti. Tankki ampuu, sautti, sautti isti. Kolmonen kymppi, oletteko se tulta sinne? Kymppi kolmonen, meistä suuntaan 300, eli noin northwestiin on Abrams tuolla jossain. Kun sitä vihollista rupeaa olemaan turan lähellä, niin sitten otetaan... Näin, otetaan tulee avaus ja lähdetään irti easti. Näyttää toistaiseksi siltä, että ne pysyttelee tuolla toisella puolella. Olisiko tuo tie hyvä tulee vastassa? Kyllä. Heti kun ovat tie yli, niin sitten antaa ruimia ja sitten karkoa. Arvia east. East, north east. Elikkä meillä on se nelospartio, se... meidän tankin tappaja, se on tulossa tota tankkia. Abraham se ei pysty ampuu teitä, että sen jälkeen kun ollaan saatu tota Abrahams pois pelistä, niin käytetään niitä tekniikalla ja tehokkaasti. Kyllä sai jo. Ollaan tällä hetkellä tuossa 176 määrä Leningradista etelään, tai tarkemmin siinä Iistirinteessä. Tuolla on väkeä kuin pippo. Nyt ottaa systeemia tällä hetkellä puitin takaa. Nyt puitti lähtee ensimmäinen liikko. Ei muuta havaintoa. Ei havaintoa. Kymppi kakkonen. Poikolan norttipuolella on paljon jalkaväkeä tulossa. Joo, nyt tulee tien yli. Valmis avaa. Tulevat tien yli. Avataan tuli ja otetaan irti. Joo, toimitaan.
Irti, irti! Siellä tulee mua Abrahamsia kohta, ei muuta kuin Northeastin. Sininen mikä tilanne? Ei kun anteeksi, vihreä tilanne. Tää irti mehtettä. Kovaa tulta. Joo, sit pitää patana alue 2 lähistölle. Ykkönen soi. Meillä on tuota se viholliskontakti ja mä en tiedä ihan sen välissä. Toista. Kymppi katso. Viholliskontakti ja mä en tiedä ihan sen välissä. Ja ykkönen tarkentaa vihollisen partio 200 metriä. Suunta viisi. Kymppi neljä. Joo. Kyllä tappiat. Kaikki hengissä. Hyvä yksi. Hyvä. Joo, pitää pysäyttää paikkaa vaihan kohta. Jatketaan juoksemista vähän. Vihollisen morttari havaittu, tuhotaan. Jätän tähän metsän rajaan seis ja paikkaaks. Medikki paikkaa, muut silmät nortti. North West, North South. Eks Westi South? West. Mä voin kiusata niitä vähän sillä kun IEDlle, se on siinä aika lähellä, että ne olisi jo. Joo, laita vaan pauko. Laita vaan. Saiko kymppi? Toista en sano. Eli tota, se on kaksi ryhmää näkyy tuossa parisen metrin päässä souttiin. Mä otan teknikaalia vähän runnoitetaan niitä ja lähdetään pois. Jees, toimikaa. Tää oli myös ykkönen. Kyllä ykkönen. Kymppi kakkonen. Kakkonen otti irti on nyt tällä hetkellä pisteestä Helsinki Northwestiin metsäreessä. Ei tappiat. Loistavaa, itekin taidaan olla samalla huudella. Joo. Mulla on ehdotus seuraavaksi asemaksi, eli otetaan sitä Helsinki-pisteen, no, Helsingin norttipuolen metsän tuota, tuosta linnoituksesta vesti sen raja-asemia seuraavaksi. Joo, hyvä idea on. Siirtyy Koivukylä kohti. Kymppi koulu. Liikettä valmi voi periaatteessa Abrams on tällä hetkellä kurjen läheisyydessä, ei tarkempaa sijaintia. Ei saa tänään räjähtää leosta. Joo, ne liikkuu Koivukylästä istiin suuntaan, tulee tuon meidän oikealta. Nää ei räjähtää täältä asti, ne oli ja kalppu. Kilivi. Ja kymppi tulee sieltä kakkosen. Avoin mennä kyllä lähemmäs hiipiä yrittää jotta räjähtää. Ne on varmasti ohittanut. Ne on mennyt jo ohi. Liikkuu aika nopeasti. Sain. Tulkaa perässä, lähdetään tonne. Northeast. Mennään tonne linnoituksen. Nopeesti vaan tie yli meihin. User joined your channel. Joo, joku et tiedä, kymppi on tässä Helsingin metikossa. Kymppi neljä. Jätettiin tuohon J1-alueelle, niin taistelija pari väijyttämään vihollista ja meikäläisen mukana on yksi kivärimies. Kymppi kolme. Vaunu on edelleen kurjella eikä sen ympäristössä näy jalkaväkeä. Kakkonen, mä oon teidän vasemmalla oikealla puolella, niin älkää ampuko. Täällä on sit omia. Kymppi on tässä lähellä. Jos joku koukkaisi Juliet kakkosen metsästä kurjelleen, niin se vaunu luultavasti saisi tuhottua sieltä. Nelonen kymppi, saitko? Toista. User joined your channel. Elikkä se kyseinen vaunu on siellä, että jos tuo Juliet kakkosen kautta koukkaa, niin se vaunu saisi ehkä tuhottua.
Joku voisi mennä tuonne vesti etupuolelle, tuonne metsärajahuudelle katsomaan vähän tarkkaille. KRH. Loistavaa. Paitsi. Riippuu. Joo, mennä. Okei, mä edes. Elikkä, mikä on suunnilleen tarkka toi vaunun sijainti? Vaunu on Brien läheisyydessä noin muutamasta metriä siitä. En osaa sanoa tarkemmin tällä hetkellä. No joo, se riittää. Kiitos. Siellä paljon vihollista. Siellä oli kahden ryhmän perään. Okei. Okay. Ja se on. Joo, sillä on kuitenkin. Kymppi, ykkönen. Viholliset siirtyy Tampereen ja alue kakkosen välissä itään. Ollaan menetty yksi teknikaali. Katsotaan, jos pystytään vaikuttaa niihin jotakin. Tampereen ja Jämsän välillä, oliks se? Tampere ja alue 2. Jester jalkaväkikontaktia suoraan Nortissa. Eli vihollinen on siitä niinku parista metriä alue kakkosesta. Huitte. Oikein. Pysy piilossa. Joo. Ja tuossa Oodin pisteen. Korjaan. Vihollinen lähestyy. Ihan täysin sataa varmaan. Lännestä päin piste Tampereetta tien eteläpuolella. Joo. Siellä on muitakin silmiä havaintoon. Ykkönen, kakkonen. Eiku ykkönen, kymppi. Ootteko siinä niin kuin missä kohtaa Tamperetta? Tällä hetkellä Tampereessa on Metta Plan Port Westiin. Ja tuota, otetaan joukkoa tässä kasaan. Meillä on tekniikalla mennyt paskaksi ja kaksi mistä. Voidaan lähteä ottamaan tätä vastaan Tampereen eteläpuolella. Ykkönen, kymppi. Joo, tehkää niinku parhaaksi näette. Mutta taistelufilosofia on edelleen samana, että otetaan kontakti, tapetaan mahdollisimman monta ja sen jälkeen otetaan irti. Ykkönen saa. Kymppi, kakkonen. Kymppi, kakkonen. Menos, me voidaan lähteä tästä Norttiin päin ottaa sitä toiselta puolelta vastaan. Jos haluat. Joo, voitais itse asiassa tehdä niin. Oota hetki, mä kun... Jesteri, mikä meininki? Vihollinen edelleenkin siellä Odinilla noin asia ja jalkaväki. Ja tiedät neloselle. Vaunu edelleen samassa paikassa. Joo, kuin havaittu. Siellä on ykkösryhmä tuolla Tampereen pisteellä. Todennäköisesti menossa ottaa vastaan tuosta Odin pisteellä. Mietitään tässä, että lähdetäänkö me täältä Sauttisuunnasta vastaan. Ja tuolla Southwestissä, siellä on meidän vanhoissa asemissa. Joukkoja tiedoksi, Koivukylässä on havaittu vihollisia. Tarviin vapaaehtoisen. Tarvitsen vapaaehtoisena tästä Norttiin joku 200-300 metriä voisi kävelee mennä sinne. Miksi? Mulle on hyvä, että lähtis tuohon Northwestin suuntaan yhden kaverin vähän niin kuin katsoo silmiksi. Joo, mulla on Jesteri tuolla vestin puolella. Sillä on itse asiassa vihollishavainto tuonne pisteessä Odin pisteessä. Joo, itse asiassa vihollinen on siellä tällä hetkellä. Joo. Mutta siis
edelleenkään toi kakkos alue niin ei ole meidän tavoite. Ja joukkueet tiedät, tosissaan se kakkosalue niin ei ole meidän prioriteetti pitää. Riku, otatko tulta? En. Ollaan Helsinki pisteestä norttiin ehkä 150. Sori, piti tunnen lyhyen. Neljä kolme. Vaunu irti noin. Toista paljon vaunu. Kolme. Vaunu liikkuu noin 50 metriä suuntaan east. Joku, ootko east? Joo, kuitti. Meillä äsken havaittiin se olla ihan sen perseessä 100 metriä alle. Ja muistakaa tosissaan, että se ei taakse näe juuri mitenkään. Nää vaunu liikkuu vauhdilla suuntaan north. Jesteri, mikä meni? Jesterillä on hiljasta. Joo, se on nyt edennyt ainakin. Riku, mikä meni? Suuntaan north. Menetin visuaali, yritän saada se uudestaan näkyville. K1 kymppi. Ryö mittonen north. Ykkönen kyllä. Ykkönen. Mikä teidän tilanne on? Vihollista metsässä Tampereen eteläpuolella. Tehdään pieniä häirinteiskoja koko ajan sinne. Kiinnitetään niiden huomioon. Tilanne on se, että Abrahams on ilmeisesti tulossa sinne päin, niin valmistautukaa siihen. Ja... Ykkönen soi. Kymppi neljä. Nelonen on vaunujohdissa. Nelonen, kolmonen. Visuaali menetetty. Se liikkuu norttiin monta sataa metriä. Luultavasti koivun läheisyydessä tällä hetkellä. Ja kuitti nelosella visuaali vaunu. Jesterillä on vihollinen kuulostaa kohta olevan tuossa tien toisella puolella vestisuunnalla. Tulee vaan se jotain irti meidän suuntaan. Joo, kuitti. Meillä on yksi mies kuollut rikuun. Kymppi kakkonen menetettiin yksi mies. Kuka näyttää tulta? Tää näyttää tulta, missä olis koulutus. Tähän lintotteeseen tulee tulut. Suunnasta southwest, southwestistä, ei! Irti easti, irti easti. North east. Kymppi kolmonen, pysytäänkö me nykyisissä asemissa vai pitääkö me liikkuu pohjoiseen alueikkösen läheisyyteen? Kymppi kolme. On ryhmästä hengissä ketään. Jesterin tulossa täällä. Elää tuu tänne, me otetaan tulta täällä. Jos oot linnoittele menossa. Mä olin tässä oikeastaan southeastin. Kymppi ykkö. Ootko tarkka siellä?
Meillä on todennäköisesti ryhmästä kuullut kaikki muut. Okei, hirti, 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 southwest, southwest. 10-4. Kakkonen 40 todennäköisesti kaatunut. Kuitti, joukkue 4, vaunu tuhottu. Hyvä työtä. Kokeilkaa takukkaa yhteyttä sillä johdon lyhyellä kanavalla, niin... Ykkönen koittaa. Kesteri. Ykkönen kontaktissa, meitä ammutaan M2 Humveella Juliet ykkösen ympäristöstä. Kesteri, ootko hengissä? User left your channel. Joukkojen nelonen. Nelonen tällä hetkellä tuhotun vaunun luona. Kohteella koivu. Onko vihollinen missä? Joukkue ykkönen. Vihollinen vallannut alue kakkosen. Viimeisin havainto Northwestin metsässä Tampere pisteeltä. Kui nelonen lähtee kiertämään Jämsen kautta Northwestiin alue kakkoselle. Ykkönen voisi ottaa tuohon Northwestin, korjaan Southwestin kautta, Southeastin kautta tuonne alue kakkosen. Kuka täällä on johdossa? Tiedoksi joukkue, eli kolmosella on Echo 1 merkistä kontakti Northwestiin. Siellä on vihollisen Humvee ja jalkaväkeä, Juliet 1 ja Helsinki merkeistä. Kakkosryhmästä ketään yksi. Metsän reunasta. Eikä Juliet 1 Helsinki merkistä salti, siellä on vihollista vai? Kyllä, siellä on vihollista. Kuitti, itse asiassa nelonen on vieressä, käydään tuho. Kakkonen on kolmosalueella, täysin yksi. Muu ryhmä tuhottu. User left your User channel. Joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Joukko, jos saavutte alue kolmosella Nordic tietä pitkin tai muutenkin Southwestin kautta, niin ilmoittakaa muuten. Laitan teitä viholliseksi. Oliko nämä punaiset nuolet vaan merkkaamassa niitä alueita? Uhuu! Kai siellä puresi